No niin, päivää. Se on ehkä nyt se suurin päivä koettanut, että 34. vappu aatto menossa ja mehän ei Juuson kanssa puhallella ilmapalloja, eikä juua simmaa, eikä syvä muuta. Ei, kyllä me tehtiin katavenne siinä. Tehtiin. Joo. Tai en mä oon vielä päättänyt ajan, mä sitä eteen. Joo. Kyllä mä... Siinä on aika paljon sokeja. Joo. Niin, ja mäkin pyörittelin aamulla munkkeja tuossa. Joo, eipä sitten se enempää sokerittomia. Niin Elikkä nythän on se päivä, että meillä on tämä helvetin kone täältä näin tarkoitus kokkeilla käyntiin. Ja meillä on mennyt tasaan 4 kuukautta tähän hetkeen. Silloin puhuttiin jotakin, että ehkä parisen kuukausia tehdään, se on osa, mutta aika... Tämän projektin kanssa voi kyllä sanoa, että aivan täydellisesti epäonnistui aika-arvio ja aivan täydellisesti epäonnistui budjettiarvio, että kummakin meni melkein tuplaksi, mutta... No, ei tuplaksi. No joo, 1,5-kertainen. Se on ehkä silleen suht normi, mutta tämä on aika, me Juuson kanssa on tehty näitä, niin melko monesti osunut kohilleenkin, mutta niin kuin sanoit, tätä uusilla vesillä, vaikka on ahettu ja moottoreita tullut tehtyä, niin ei ikinä blower-laitetta, ja siinä on omat sääntönsä tässä, vaikka se tuntuu yksinkertaisemmalta, niin tässä on ne tietyt omat jutut, mitkä sitten tekee haastavamman siitä hommasta, mutta ei mitään, viilikset on hyvät. Mutta onhan se sanottu, että tuli ihan siihen vähän parempaa ossaankin sitten, kun tää oli aloittu. Tuli. Se on vähän niin kuin me on ruokattu tehdä tämän miehen kanssa, niin se monesti sitten lähti, niin se rummerikin piti vaan kasata semmoiseksi vituun. Niin. Mutta sitten, kun sitä ruvettiin miettimään, niin ajateltiin, että tehdään ne asiat silleen, että ne, mitä tehdään, niihin ei tarvitse koskaan enää kajota. Eli siinä go out. Niin. Sillä laillahan se on monesti tehty ja runnerissakin päädyttiin sitten, niin kuin päädyttiin tässäkin, että jos tulee myöhemmin vähän tehonneläkkää sitten, niin tuolla on nyt palikat sisässä lukuun ottamatta moottorin ja vaihteiston kestoa, mutta että siellä on nyt kuitenkin semmoiset palikat muut, että pääsee 800-900 heppaakin, jos rupiaa hulluttaa, mutta tuskinpa se rupiaa, ei me varmaan kokkeilla niitä tiuhempia välityksiä. Ei varmaan. Ei varmaankaan kokkeilla, niin. Mutta ei mitään, mitäköhän tässä muuta. No tuota listaa kun katsoo, niin siellä ei ole kovin montaa jutskaa enää. Ei joo. Fiberglass hood cut at installation. Niin no sitäkään, kun installatiin puoli enää tekin. Niin joo, totta, sehän on leikattu valmiiksi ja mikä onnistui hienosti, eli aika. Sitten on tommonen tylsä kohta jäljellä. Test run. Niin. Joo, se... Ei ole aikaisemmin jännittänyt yhtään oikeastaan, niin kuin sanottu, että on kohtuullisella huolella ja kaikki. Ja tiettyjä juttuja valmisteltu etukäteen, mitkä voisi tulla haasteeksi, mutta semmoinen homma tietenkin, että kyllähän tuon nyt aamulla kun heräsi ja tajus, että vittu tänään pitää oikeasti sen tehdä, niin kyllähän tuo mahaan pohjalla tuntuu tällä hetkellä, että katsotaan mitenkään. Jännät on paikat. On ne paikat jännät. Tän takiahan tätä tehdään. Kyllä. Jos tänään tulee isompi epäonnistuminen, sehän tarkoittaa todennäköisesti, meillä ei ole enää aikaa. Aaltoa pitää päästä oikeasti nyt tekemään näyttelykuntoon, että isoihin teknisiin haasteisiin ei ole aikaa. Että jos nyt tulee joku vitu alakuräjähys, että joku hajoaa, niin se on game overi sitten sen näyttelyn suhteen nyt ainakin. Ja, mutta toivotaan parasta, sitä ei tiedä kokeilemalla. Että sitä voi olla niin huolellinen kuin on, mutta sitten voi olla, että joku uusi osaakin on rikki tai jotakin tämmöistä, niin se on sitten paskempi paikka, mutta on, voi sanoa, että on oikeasti yritetty kyllä parraamme, ei ole oijottu missään, vaan oijottiinko me tässä jossakin, tehtiinkö yhtään semmoista oikeisua, että no vittu tehdään vaan. Ei ole tehty. Ei ainakaan monesti. Mutta ei mitkä me ruvetaan. Kohtapa ne selviää. Laitetaan putkiston takapää kiinni. Oikeasti ihan sen verran, että ei rakennettu tuota koneetta uusiksi. No joo, vaan sehän oli alun perin. Eikä vaihelaatikkoa. Kyllä ne hyvin kestää. Ne on 53 vuotta vanhat vakiovehkeet. Ne on todettu jo kestäjiksi. Niin joo. Itse asiassa yksi kaveri Esko sanoo aikana, että mun parinkone, että ei polkemalla saa paskaksi. Katsotaanpa, onko se totta se. Se nähdään. Niin. Ei sillä ollut kyllä mitään puhetta siihen, että lyhyään tuommoinen pikku... pumppu siihen niskaan, mutta ei mitään. Viilikset on kohillaan ja
vittu, voi sanoa, että on ollut väsynyt, että eilen Oulu Cruisingissa kävi ja Juuso oli omilla matkoillaan. Misähän mä kävin tuota vähän autotallitarvikkeita hakemassa. Se ei näin ole vähän nosturia. Nosturia hakemassa. Semmosta. Minkälainen nosti? Semmonen hauska nelipilaari nosti. Tulee hyvät setit sille. Joo, itse oli eilen Oulun Ruusingissa, kävin pyörättää helvetin kylmä keli. Mahtavaa oli nähdä 50 autoa yli, oli paikalla, heti lähti kausi kruuhyvin käyntiin. Ja... Mutta itse on aivan kuoleman väsynyt. Piti lähteä kotiin, ja sieltä tuli sohovalle ja nukahi suoraan pystyy siihen. Heräsi sitä sohovalta parin tunnin jälkeen, meni vielä nukkuun ja 10 tuntia on kuulla, että nyt on silleen, ei ole niin paha mania päällä kuin ehkä oli. Tuossa saattoi torstaa videossa vähän näkyä, että aivan vituun sekaisin, en enää suomen kielessä sanoakaan löyvä, mutta katsotaanpa nyt tänään sitten, miten käy. Ei mitään, tämä oli se lyhyt intro. Tämä on melkein päätösjakso. Sittenhän ei tule enää, kun se, että se on viimeistelty. Ja sehän voi olla tämä jäte. Kyllä sitä ei vaikin ajoa pätkää ehkä vielä. Katsotaan. Vaan pidetäänkö sitten, sulemmekohan säpiit, jos me saadaan se kääntiin tänään, niin viimeistelty aato nähdään sitten oikeasti vasta Amerikan karsoossa. Sekin voisi tietenkin ollut. Sehän olisi. Se on ollaan, pikkusen ollaan mulukkuja, niin sen verran mulukku saattaa olla tällä erää. Täysin valmis lopputulos on nähtävissä ehkä sitten. Kyllähän me niin tehdään. Niin isän tehtävä. Niin. Palaapaa kesänä. Niin, mä oon sanonut mulukuksi ja mä oon sua kyrveksi, niin sehän on oikeastaan semmoinen. Sopii. Niin. Se on se meidän juttu. Ruvetaan. Alempaa hommia. Vaihteeksi. Puu ilosa käy. Jari laitteli tuossa viestiä, että pitää käydä hakemassa jotakin tuota tarpeita, niin vähän niinku juoksupojan hommissa, että katsellaan. Putken päät valmistuu tänään. Tarii tekaisin nuo pakoputken päät sarkeriin, niin tultiin tämmöstä pätkytintä kuuntelee sitten tuota. Ryppy päällä vielä. Näkynyt, niin ei meillä ole mikään kiire. Työmies tuottiin syömään, tai se sarkerin käynnistys on varmaan kuin monen tunnin päässä liennees. Otanpa nyt, ehtiikö sitä tänään laittaa? Mahtaa mennä huomisen. Ei vihti ruveta ressaa tänään. Pitää kuitenkin ne pakoputken päät vielä laittaa paikalleen, ennen kuin voi kääntää avulla. On siinä melko paljon hommaa. Os. Mutta tärkeimmät ensin nyt syyä. Syyä, tietenkin. Kai me juuaan kahvikki tämän jälkeen. No varmaan. Se on yksi tunnin homma sekin. Omaa hommansa kaikessa. Kun on syöty, niin juuan kahvit tietenkin. Mega aika väsynnän näköinen, huomaa tästä. Ei, kun olet niin vanhaa. Se on toinen syy, mutta tää on tässä vähän väsymystäkin takana. Kello on, mitä se oli, 4:30. Vähän yli 4:30. 4:30 lauantai, 34. edelleen. Tässä on nyt semmoiset odotukset, että sarkeri lähtee käyntiin tuossa on kello 18 aikaa. Tehdään aika huolelliset lopputarkistelut ja bensaa hajettiin, niin eiköhän se sitten lähetä kokkeelle. Ja sitten se on joku, eikö sanottu, se on win or lose, saa nähdä kumminkään. Win some lose. Niin. Mutta semmoista se on. Palataanpa kohta asiin. No niin, siinä on nyt sitten rosteripäät, 3 tuuman ulostulot, sarkkeriin kiilotetut. Ihan jees. Hyvänpä paikalleen. Joo, ihan vielä käynnistellä, mutta nuo mitä Jari äsken näytteli, tuossa nuo
putken päät, niin rosteriset, niin mallataanpa niitä paikalle. Jos ne nyt on edes sopivan kokoiset. Sinne meni. Puolelta pitää laittaa vähän sidostetta. Sinne holahti. Joo, ei paha. Eikö se liian vielä? Olisiko se saanut olla piteen? Se on nyt myöhäistä, kun on katko. Mutta onhan siinä varaa vettää sitä nyt sieltä liitoksesta ulos. No joo, vai ei sitä nyt löytynyt. Eikö se aika sopii? Tuossa voi sulle ihan. No niin, ruvetaanpa laittaa kiinni. Eipä se kyllä se, että tämähän tulee tää linja tässä. Se saa olla mikä tässä linjassa. Laitetaanko? Mä koitan hiastella nyt mahdollisimman. No mä oon hoksannut jo monta viikkoa, että et sä on semmonen meininki. Ruvetaanpa laittaa. Näin vakavaksi tämä homma menee tässä vielä. En mä tiedä, onko se niin vakavaa. Hermostuttavaa ainakin. Vähän on. Mulla loppuu limppari. Itellä ei vielä loppu. Mulla loppuu enää paljon limpparia. Olisiko mitään V8 mitään lukirta? Nätti keli juu. Joo, se on vähän... Jos semmonen keli, että vois vaikka ajella tuolla jollakin jenkkiä. Niin. Vähän oli semmonen vilipotti kuitenkin. Niin, mutta ainakin nämä flowerikonneet kulma käy aika lämpi. Niin, se voi olla, että tää on ainut keli, milloin voi ajella tuossa. Hyvinkin. Joo. Ei mitään, elikkä meillä on nää bensalinien ja vuotojen tarkistus on vähän odottu. Joka on tehty jo kerran aikaisemmin, mutta kyllä, nyt vielä. Mutta nyt on aikaa vierinyt, niin nyt on hyvä tarkistaa. Ja kuitenkin riehuttu tuossa auton ympärillä, niin jotakin voi saada. Mä ruvetaan tarkistelleen, ehkäpä kato silleen, että hyvä pumppu tullaan. Mä katoppa, tää ei tuu tänne mitään vuotoja. Laitaan pumppu päälle. Laitaan pumppu päälle ja nyt lähtee. Katsotaanpa, kun tarpeesti paine tulee. Nousee. Nyt nappas kerralla heti. Siellä on tota... Enää jotenkin sattuu justi. Onko siellä vähän yli 6 PS? Tiedä on mahdollista. Pikkusen yli 6 PS. 7. Se saa alle 6-7. 5-7 PS, ei se haittaa. Se on hyvä. Mieluummin vähän enemmän kuin liian vähän. Sitä paksi holleen olkaa, se nyt oikeasti kestää lyhyet 8 PS. Ei täällä näe ainakaan tota... Kyllä se huomaa bensaa hajuustakin tässä. Katsotaanpa huikseen, alkaako kaasarit roskii jo bensaa. Miksei tuu? Nyt tuu. Nyt tulee, tästä kaasarista tuli. Miksei toista vielä tuu? Miksei toista tuu? Eikö se ole mukaan vielä niin tänne? Nyt tulee molemmista vittu. Jätkä oli jo aivan, että ei pysty stauttaan. Ei tarvitse stauttaa. Ne ei lopti niissä. Se on ikään 6.5 PS, siitä on paine. Nostatko nää autua vähän työs, niin aloittaa Temmosta tuntuu, että ei tätä valmistelun kohtausta katoa kyllä kun... Se on paljon jännempää, kun vähän mennään tälle. Steppi kerralla. Tähän eipä. Joo, eikä siinä. Täällä ei ainakaan ei haise mikään eikä vuoja mikään. Hieno tankki täällä on ja vähän kuulunen pumppa. Täällä on päävalo olla täällä. Joo, ei täällä mitään näy, mutta... Niin, kato ne liitoskohdat, ettei ne ole kostiin. Mä lasketaan nimittäin autot mä jälkeen niin luokkisti tassuille. Tää on viimeinen tarkistus enää niinkö näe. Ei vuotoja. Hyvä. Hyvä pumppu pois päältä ja antaa vähän aikaa lappeutua. Aika tuota. Hyvän näköinen tuo. Tukiiko mä maalasin sen? Kallistuksen lakka. Joo. Katsotaanpa vieläkö lähtee noin.
Lehtikin päällä. Lehti purra. Toisinko mä vain? Joo. Puota alas. Ai niin. Nyt poltetaan muuten ihan oikeesti sen alas alas. Meillähän ei ole enää syytä pitää sitä nostin. Nostetaan sitten, kun räjähtää seuraavan kerran niistä. Ei ollut luot. Ei oo, ei. Katsotteko on kurusaan paikassa. Lukot auki ja... Nyt lassautetaan, nythän me nähdään, että onko tässä edes maavarraa tämä jotain. Otin ne lamputki pois, on mehän sillä mitään enää autoa. Ei vissi. Ei oo. Onhan se suorassa muuten tämäkö on, että se ei nuo pääse, että se on suorassa niitä tuotetot tuossa rankkiksi. Mikä tämä rankkis? Niin, ettei se kato nämä ota, kun se on aika tiukka, että kun nää tulee alas, tää on se surpi. Joo, on se suorassa. No niin, varmaan auto tulee. Joo, anna tullut. No, alkaa kertaa omilla tassuilla on täysin pitkään. Mikä on seuraava on? Lyö mä käyn. Okei. Okay. Eikä siinä. Overvalvelinjat on kytketty, se oli tärkeä. Sitten meillä on kytketty ahtopainemittari, meillä on kytketty. Niin no joo, ei sinne muuta alipaineita tullutkään nyt. Eihän näistä kaas... Niin no joo, tämä PCV-linja menee tuohon. Ei kassi. Paljetaan taas virittää, että lähettääkö me jo kokkeen. Ootellaan se tikuuttaa tuolla, pistetään vähän jakkaa tauolle, niin käydään vaikka vessassa, niin ootta, että se pikkusen noussee nuo pykärät. No niin, nyt on se hetki. Suojelasin päähän ja otan sitten tuon kokeen. Nyt katsotaan, miten 4 kuukauden työlle käy. Ei siinä muuta. Aika paineet. Paineet on hyvä. No niin, ei muuta kuin starttia ja käänny. Pumppasinko mä kaasua alle? En tei. Et pumpan. No niin, uudestaan. Se ainakin luppaa. Tää musta tuo sytkä anna vittu pois. Pitää saada rikkaan, mutta ne on niin, että se on niin vitun kylmä vielä. Mulla ainakin vähän alkoi jännittää. Se ei käy tyhjäkäyntiä, mäpä nostan heti sitä tyhjäkäyntiä nyt. Nostetaan niin puolella kierroksella kummastakin kaasarista noita ruuja. Nehän on nyt tasalle säädetty, että ne pitää, kun me nostetaan puolella kierroksella, liikkuuko se yhtään se pitää? Liikkuu jo. Joo. Ei huono aloitus. Ei.
Meinaa olla vähän semmonen hakeva tuo. Vittu, se ei niinkö pysy yhtään tässä asiassa. Mut siellä onko tullut mitään huoltoja tai mitään semmoista? En mä ainakaan huomannut. Koitin kateella. Kuuluuko mitään ylimääräisiä ääniä? Ei, väätä kuulos. Ei saa ainakaan ekaalla vielä rejää. Kokkilla tokaalle, jos saisi sopia. Vähän tsuppatti kaasarista. Muista se pipuulon. Sytkäu. Joo. Ensin roskautetaan vähän bensaa ja sitten lähdetään pyörittämään. Simpukassa kiittuu pakosarja ja vittu, että ne on kuumana heti. Katoppa muuten lämpömittarilla onko kaikki sarjat. Kyllä se ainakin tuntuu melko tasainen oleva, on ne varmaan kaikki lämmin. Vittu, heti 36. Tällä puolella on kaikki kuuma. Mä vaanko sen tuo vesellä vähän savua tehdä. No vähän se savu. Oi joo, mutta se... Se on laajalla vaan, pitää kääntää rikkaamalle. Kumminpäin ne nyt meni nuusta rikkaamalle näisten kanssa. Vittu, aina samaa homma miljoonaa kertaa tehnyt, niin ei sitä muusta. Joo, kyllä nämäkin on kaikki lämpimänä. Ei yhtä lämpimänä kuin toisella puolella. Joo. Omituiset nuo äänet X-putkilla. En tiedä tykkii. Tästä kuulen vasta, kun se on oikeesti pihalla. Ei kuulosta. Tai yllättävän vähän se niinku vissulaa tai sillä ei niinku tavallaan tuota ahtineen ääntä, vai eikö tää... Kyllä on liikki ihan vaan se. Tää hyvin starttaa kyllä, vittu lähtee ihan heti tuli kyllä. Rikkaamalla sitä pitää saada, nyt on niin vitun päässä kaasin, mutta hei! Meillä oli onnistunut startti, Aato ei syttynyt tulleen, mitään ei tapahtunut. 4 kuukauden projekti, saatana. Ja nyt me tehdään semmonen homma, että tuota... Mä pajusun tuota... Tuosta, niin tuota... Tuosta, niin se tarkoittaa, että... Nyt on pienen juhulan paikka kuitenkin kaiken tämän helvetin jälkeen, niin tuota... Otamme tuota... Pienet sun kostuttajast. Tää on vain pienet vielä. Single malt viskiä tuota niin. Vittu keskellä savu. Tämähän on vähän niinku Oskar Paakas. Niin jo. Vanhaa oli hyviä aikoja. Niin. Vähän jännityksen poistajia loppuun. Ei haise pensa missään ainakaan, ettei vissiin vuosi. On se hyvä. On se hyvä. On se hyvä. Jatketaan tätä sitten, kun tuota saadaan.
Otapa sitä kaasari ohoista. Me pistetään tauolle siksi aikaa vähän säätään kaasaria. Katsotaan, saataisiko kämmäsen rikkaammalla. Ja jatkuu. Käänneltiin tuota kaasareista neljäsosaa auki päin kaikkia idle-skruveja, kun näette, että kävi semmoista 17 tyhjäkäännöllä 6-17 huuttela AFR, niin kokeillaan uudestaan nytten. Jos on vähän parempia lukemia tänne. Noin. Kyllä mä näin sen syöntärikorttikin, mikä käytettiin auki. Onkin. Aivan älyttä. Siellä oli 11 suhe yhteen nyt ne seaukset, niin se pitää laittaa, pitää pyöräyttää niistä kaasareista vaan tuota vieläkin. Se niin. Tuo ääni kuului tuosta, kun se lähti kiertämään tuonne. Tänne. Niin. Joo. Se siellä kiertää. Joo. Renni on hakenut nyt tähän asentoon, se on ihan vahin. Joo, se kuuluu tuota kennossa. Ilmoja mennä. Ei siinä ollut kannet äsken vielä
Tuo 60 astia. Tai siis tuon polinkaan siitä, tämähän ei pääse oikein mittaan. Joo, eikä se nähti nyt, että ne nousi ne lämmöt ihan normiin. Ja paine pysyy tuota 60. No niin. Pikkusen reilu saa kuumessa. Mä sanon, että se menee hyvin. No joo, joo, eihän me nyt oikeesti edes jännitetty. Hyvä, ettei paskatellut vittu housussa. Vittu, aivan hirviä. Tarvii niinkö hipaasta kaasuun, niin joo heti. Ei se olekaan niin hias reagoimaa tämmönen kuin ajattelin. Se on semmonen kankian puoli. Mä pallaatan niitä nyt 8-osaa kierrokset. Nyt pitää olla ajatus. Mä voin jää jättää videosta puoli. Kävi? Häh? Miten se nyt? Mitä se näytti äsken? Ootko valmis? Nauhoittaa jo! Täällä on nyt käynnistelyt tehty. Ei näyttäisi muuta ongelmaa olevan, kun nesteet ei vielä kunnolla kierrä. Eli joku ilmalukko siellä on siitäkin huolimatta, että syylärille tehtiin se. Syylärille kuin termostaatille tehtiin se pikku reikä, mutta ei lähde kunnolla vielä kiertämään. Nousee sataaseen lämmöt aika nopeasti. Nopeasti ja alavesille, kun ei ole ihan kuumana. Että pitää sitten, kun se vähän jäähtyy, niin meillä pitää vähän ilmailla sitä. Sitten mitäpä muuta. Yksi pakosarjan pultteista vähän vuottaa jäähdysnestettä läpi, vaikka se on kertaalleen uudestaan tiivistetty. Onko tässä mitään muuta? Muuta probleemaa. Normi juttuja. Eikä tässä mitään. Sehän näyttää ihan autolta kuitenkin. Autolta näyttää, niin ei tässä mitään paniikkia ole. Älyttömän kaasuherkkä ja kaikki, että ei tässä voi olla muuta kuin vituun tyytyväinen tähän hommaan. Ei kerran hajonnut mitään suorassa käynnistyksessä, niin siihenhän on jo oltava tyytyväinen. Kyllä. Katsotaan. Ilmoja lupsuteltiin jäähdysjärjestelmästä pois. Aika paljon oli ilmaa tuolla järjestelmässä, mutta jospa se nyt olisi kiertäisikin vähän paremmin nestä. Oottaisi sen aikaa ees, ettei jos lämmöt tapis, että saadaan tallu. Mm-hmm.
Nyt pysyy tuota kuulemma lämmötkin järkevänä. Kyllä siellä oli ilmaa vaan niin paljon, että saatiin heti yksi homma tuosta pois mielestä. Vittu, se vaan ärtsyy oloa. Mitkä fiilikset? Aivan vittu, sehän on mikä vittu yksi unelma totteutunut. Ei tarvinnut itkiä edes tän surusta ainakaan. Eiköhän tää ollut tuota tämän päivän osalta aika lailla tässä. Rock, rock. Ja mennään. No niin! Mitäpä sitten? Mitäpä tässä ritariassa oikein, että mä nyt semmonen on. Täydellinen päivä. Sarkeri pelaa. Pikku ongelmia, mutta jos on noin vähissä nämä ongelmat tässä vaiheessa, niin sitten ei todellakaan ole mitään suurempia murheita. Että aivan sekaavat on viilikset kyllä, että aivan pituu siisti. Aivan mahtavaa. Testi ajua ootellista. Kiitos Juusulle vaan 4 kuukaudesta. Kohta ruvetaan taas tekemään vittu ruokaa. Eikö tähän niin sanoa, että eipä mitään. Niin, eipä mitään. Mutta ei mitään tuota... Kaikki näyttää tällä hetkellä helvetin hyvältä. Tyhjäkäänty on jostakin syystä pirun korkealla, mutta me voidaan, tässä on ne easy itille piirit, niitä voidaan koettaa huomenna. Tyhjäkäänty ruuvit on itse asiassa laitettu jo niin pienelle, että niitä ei kyllä uskalla enempää pallaa, että ne menee niiden transferslottien ohi ne läpäät. Niin. Kokeillaan huomenna vielä, mutta sitten taas toisaalta, kun meillä on vaihteen päälle, niin se on just hyvä. Että. Niin. Ja tästähän ei päästöjä mittailla, se ei tarvitse käydä 1000 kierrosta tai 900. Kyllä. Samaa tietenkään. Ei mitään. Kello puoli ysi ja viilikset katoosu ja me lähdetään nyt saunahommiin. Ja huomenna jatketaan, aletaan sovittelemaan peltiä. Ja me ollaan toistaiseksi aikataulussa. Kaikki hyvin. Ajamassa ei ole käyty, mutta sekin varmaan tässä huomenna tehdään. Kaikki aikana. Over and out.